Moi, mä oon Tuua. Tästä tulee esittelyvideo, kuka mä oon, jos sä mietit, että kuka näitä videoita täällä tekee. Noista aiempien videoiden thumbnaileista ehkä näkeekin, että mistä mä oon tosi kiinnostunut, niin kaikki ulkoilmatekeminen ja vuoret, kiipeily, laskettelu, vapaalasku ja toisena suurena rakkautena hevoset. Mä oon 27-vuotias ja asunut viimeiset 8,5 vuotta pääkaupunkiseudulla. Ja viimeiset 5 vuotta mä oon asunut talvet Lapissa, erityisesti Ylläksellä, Äkäslompolossa ja sitten näin keväisin Pohjois-Norjassa. Nyt mä oon täällä 5 viikkoa, välillä ollut vähän pidempäänkin. Mä haluaisin näillä videoilla kertoa vinkkejä siihen, että miten pystyy järjestämään elämäänsä niin, että koti on useammassa paikassa ja myös vähän niistä kompromisseista, mitä se vaikka omalla kohdallaan on vaatinut. Ja sitten myös tuoda esille sitä, että Helsingin ulkopuolellakin on kaikkea kivaa ja siinä Suomen Lapissa on jotain tosi maagista ja hienoa ja pohjoisen vuorissa ja pohjoisessa ylipäätäänsä. Mä aion tehdä videoita noiden edellä mainittujen harrastusten lisäksi myös ihan tavallisesta treenistä salilla, juosten, pyöräillen. Aina jos on mahdollista, mä tykkään harjoitella surffaamista ja leijasurffaamista, varjoliitoa. Ja mä haluaisin jakaa mun ajatuksia kestävämmistä tavoista harrastaa näitä lajeja. Nämä on todella, tai siis nämä vuorilajit on todella tavaraa- tai välineintensiivisiä ja usein myös saa matkustamaan johonkin kauas lumen tai vuorien perässä. Ja se on aika isossa ristiriidassa siihen, että suuri osa, jotka näitä harrastaa, niin harrastaa siksi, että se luonto itsessään on niin sairaan siisti juttu ja haluaisi, että se luonto säilyy, niin tähän on tapoja harrastaa vähän kestävämmin ja mä haluaisin jakaa niitä ja myös vaan pohtia näitä juttuja, koska se on yksi iso ristiriita, mikä näihin liittyy. Kamerasta meinasi loppu akku, niin sori siitä. Mä oon pienestä asti potenut isoa maailmantuskaa ja ollut kiinnostunut yhteiskunnallisista asioista. Ja etenkin nyt, kun maailmanpolitiikassa tapahtuu aika pelottavia asioita ja tosi paljon, niin mä haluaisin ymmärtää paremmin niitä asioiden taustoja. Toinen juttu, mistä mä oon ollut tosi kiinnostunut varmaan tyyliin aina, on ihmissuhteet ja tunteet ja ihmisten välinen vuorovaikutus. Tää mun kiinnostus on johtanut siihen, että mä oon ollut aina aika sinnikäs mun ihmissuhteissa ja mä oon tosi paljon halunnut uskoa hyvään, siihen, että me opitaan meidän virheistä, kaiken voi antaa anteeksi. Mulla on, koen itse aika tunteet aina aika isosti, joka on välillä vähän raskasta, mutta se on myös tosi ihanaa ja musta on tosi kiinnostavaa tutustua uusiin ihmisiin. Se on mulle aika helppoa ja mä yritän olla ajattelematta mustavalkoisesti. Mulla on jotain aika vahvoja arvoja, jotka välillä saa ajattelemaan, että joku asia olisi paha tai huono niin kuin yksioikoisesti, mutta harvoin näin on. Vaikka maailmassa tapahtuu paljon kaikkea kurjaa, niin mä haluan uskoa siihen, että in the end elämä on kuitenkin kaunista ja hyvää. Mä oon kotoisin Vihdistä. Mulla oli tosi onnellinen lapsuus. Mä en ollut kauhean cool lapsi. Mä olin paljon meidän koirien kanssa ulkona ja tallilla ja mä olin tosi kiinnostunut ihan kaikesta, mitä koulussa opetettiin, niin mä olin aikamoinen hikke. Mulla on tosi läheiset välit mun perheeseen ja siitä asti kun mä muutin Helsinkiin, niin mä oon kaivannut takas maalle ja nyt se haave toteutuu ihan pian, koska mä ostin tämän vuoden alussa ikioman hirsimökin Nuuksion laidalta, niin aion kertoa siitä vaikka näillä videoilla, että millaista elämä siellä sitten on, sitten kun sinne asti päästään.
Siitä on ollut hyötyä, että mä tykkäsin käydä lapsena koulua. Mä pääsin Otaniemeen opiskelemaan ja vietin siellä yksiä elämäni hauskimpia vuosia. Mä olin tosi aktiivinen kaikessa Otaniemen yhdistystoiminnassa. Ja sieltä on mulla ihan mun parhaita kavereita opiskeluajoilta. Mä valmistuin 3 vuotta sitten ja mä oon töissä sähköautojen latausalusta ratkaisuja kehittävässä yrityksessä tuotepuolella. Ja mä tykkään mun töistä paljon. Mä oon voinut tehdä niitä etänä talvisin, mikä on ollut tosi kivaa. Ja kaikki kliseet, työkaverit on kivoja ja oppii paljon. Välillä on hektistä ja stressaavaa, mikä on huono puoli, mutta sellaista monessa kasvavassa yrityksessä se välillä on. Mä oon ihmisenä nopeatempoinen ja mä ihailen ihmisiä, jotka pystyy hidastamaan ja ottamaan rauhassa. Mä en ole itse yhtään sellainen ja toisaalta mä oon myös hyväksynyt sen, että ihmiset on erilaisia, kaikkien ei tarvitse olla niin rauhallisia. Ja mun lempipäivät on sellaisia, kun tapahtuu paljon ja on vähän sellaista paikasta toiseen juoksemistakin. Sekin on välillä tosi kivaa. Tai sitten jossain täällä pohjoisen arjessa, jos on pitkiä päiviä ulkona ja sit vaan syö ja hoitaa jonkun asian ja semmoinen tapahtuu ja tekee, niin se on musta tosi kivaa, mutta sille vastapainoksi mä opettelen pitämään myös ihan tyhjiä päiviä ja lepopäiviä urheilusta, ja se auttaa kyllä saamaan irti niistä tekemispäivistä paljon. Muuten mun luonteestani mä oon aika suurpiirteinen, mutta toisaalta tosi järjestelmällinen aika monessakin asiassa, ja sitten mulla on sisällä aika vahva semmoinen suorittajaluonne, mistä on hyötyä välillä, mutta se on myös asia, mistä mä oon yrittänyt vähän niin kuin kouluttaa itteeni pois, koska elämä on kivempaa silloin, kun ei suorita. Tai ainakin mun mielestä on kivempaa. Eiköhän siinä olla oleen esittely, jotain yksittäisiä faktoja, niin mä tykkään kirjoittaa päiväkirjaa. Mä oon kirjoittanut 13-vuotiaasta asti säännöllisesti sitä. Ja kaikista somen huonoista puolista huolimatta, niin mä rakastan Instagramia. Se on musta tosi kiva se on tosi kiva juttu. Mä oon löytänyt sieltä paljon hyviä ystäviä ja saanut tosi paljon inspiraatiota. Mä oon ollut aina kiinnostunut olen ulkona ja retkeilemään ja eläimistä, mutta nämä mun rakkaimmat harrastukset on vakiintunut mun elämään vasta nyt ehkä viimeisen 5-6 vuoden aikana. Niin siinä vaikka somella on ollut tosi iso positiivinen vaikutus. Niin mä uskon, että asiat sekään ei ole mustavalkoisesti hyvä tai paha, vaan siinäkin on sellainen kohtuus mahdollista löytää. Mun iso haave elämässä on oma perhe, ja pienemmistä haaveista olisi kiva, että saisi tehtyä elämään enemmän aikaa kulttuuri- ja taidejutuille. Mä tykkään soittaa kitaraa ja pianoa, mä en ole niissä kauhean hyvä. Mä tykkään lukea kaikki vähän semmoiset luovemmat ja hippityyppiset jutut, niin kuin mytologiat ja mystiikka, tanssi, kontakti-impro, jooga, kaikki tämmöinen kiinnostaa tosi paljon, mutta mä en tee niitä tällä hetkellä ihan hirveästi. Mulla arki menee aika lailla tuohon treeniin ja kiipeilyyn, lasketteluun, töihin, niin katsotaan jos saisi vähän noita taidehommiakin vielä vähän enemmän arkeen mukaan. Toivottavasti mun videoista on jotain inspiraatiota ja vinkkejä sulle. Jos on jotain sisältötoiveita, niin laita kommentteja. Ja iso kiitos, että katsoit videon. Ei muuta. Nähdään seuraavassa. Heippa!